Tämä vastaava nuorten terveystapatutkimus kertoo myöskin urheiluseurassa tapahtuvan harrastustoiminnan muutoksia sieltä 70-luvulta. Ja musta tämä on kaunis kuva sillä lailla, että kyllä tässä nyt himpun verran saa urheiluseurat röyhistää rintaansa, että enemmän nämä lapsukaiset ja nuoret sinne löytävät. Että jos se vielä 70-luvulla on ollut tuolla 10 ja 26% luokkaa tytöillä ja pojilla, niin se on nyt kuitenkin tänä päivänä paljon parempaa. Tämä ei puhu mitään laadusta, me tiedetään, että siitäkin selvityksiä on, mutta suunta on siis oikea. Urheiluseuran ulkopuolella tapahtuva vähintään kerran viikossa, mikä on hyvin niin kuin liberaali, hyvin löyhä kriteeri tapahtuva liikunta, niin huomaatte, että siellä kuitenkin lähes kaikki tuosta ikäryhmästä matkassa mukana on. Mutta se kovin mittari, se tiukin mittari, mihin meidän nyt oikeastaan jollakin lailla pitää pyrkiä, jos me pyritään niin kuin terveytensä kannalta, itsensä kannalta jatkoa varten riittävästi liikkuvia määrittämään, niin se tulee siitä vähintään tunnin päivässä liikkuvista. Ja nuorten terveystapatutkimuksen koululaistutkimuksen ohella oikeastaan WHO-koululaistutkimus 2005-2006 kauniisti osoittaa tämän, että vielä 11-vuotiaana me päästään erinomaisen hyviin lukuarvoihin. Meillä on vielä hyviä puolet pojista, 37% tytöistä, jotka sen tunnin, mitä kaikkien pitäisi saada kasaan, saa kasaan, mutta mennään 15-vuotiaihin, niin huomaatte, että tytöt on jo alle 10%, pojatkin pyörii 15%. Tässä se niin kuin dramaattinen tiputus muutamassa vuodessa näkyy. Jollain lailla uskoisin, että me voidaan tiettyjä asioita helpommin saada kuvaan mukaan, kun me tätä kokonaisuutta piirrettäisiin niin, että on ihan eri juttu liikuttaa niitä vähän nuorempia ja sitten pikkusen erilainen tähän vähän vanhempia. Tänne ei tarvitsisi olla näin. Tässä vastaava WHO:n koululaistutkimuksen kuvioita niin, että siellä on eri maita. Huomaatte, että Suomi liikkuu ylhäällä 11-vuotiaana, kun verrataan Kanadaan, USAhan, Pohjoismaihin, Eurooppaan. Ollaan keskikastia, kun puhutaan 13-vuotiaana, 15-vuotiaana, ollaan näistä maista jo viimeisenä. Liikkumattomuus on se paha juttu. Liikkumattomuudesta kuvasin tähän vain ja ainoastaan yhden kunnollisen kansallisen tutkimuksen. Se on lasten ja nuorten terveystutkimus LATE THL:stä vuodelta 2008. Tässä on ehkä, ystävät, se suurin haaste. Taklata sitä, että nämä lapset ja nuoret loppuviimeksi viettää enemmän ja enemmän aikaa viikonloppuisin liikkumatta. Et meillä on kaksi vihollista. Meillä on se, että meidän pitäisi pystyä lisäämään sen liikkeen määrää, mutta meillä on ihan yhtä hyvin se toinen entiteetti. Meidän pitäisi vähentää sen täydellisen liikkumattomuuden määrää. Meillä on suosituksissa, että 2 tuntia päivässä ei enempää viihdemediaa, TVtä ja muuta töllötystä pitäisi olla. Lopputulos on se, että vitosluokkalaisista yli, se on anekdootti, joka ei sitä 2 tuntia pelkästään tämän ruutuajan kautta päivässä viikonloppupäivisin aikaan saisi. Ja se vaan kertoo sen, että se yhteiskunta, missä me eletään, niin se on aika haastava. Lupasin kasata näitä ajatuksia, että miksi, ystävät. Lääkärin näkövinkkelistä se yksi miksi-vastaus tulee tämän ylipainon todennäköisyydestä. Nuorten terveystapatutkimuksen mukaan silloin 77, 6-8% 12-18-vuotiaista on ylipainoisia. Nämä käyrät menee tässä tapauksessa koilliseen. Sitten kun puhutaan kunnosta, se menee kaakkoon. Ne on ne anekdootit tuossa ohjelmassa. Tämä koilliseen menevä ylipainokäyrä vaan kuvaa sen, että jos me haluamme tehdä juttuja, jotka muuttaa näitä käyriä, niin meidän pitää laittaa rekyyli oikeanlaiseksi. Meidän täytyy tehdä semmoisia toimenpiteitä, mitkä oikeasti reivaa näitä juttuja parempaan. Ja silloin pienet ja yksittäiset ja yhden organisaation tekemät jutut on lähes näkymättömiä näissä käyrissä. Vähän samanlaista on tyttöjen käyrä, mutta saman suuntaan. Toinen sellainen objektiivinen viesti näiden itse ilmoitettujen liikuntalukujen rinnalle ylipainon ohella on se, että kyllä se fyysinen kunto 9-10 nuoresta 19-vuotiaasta miehestä, niin kauan kun se tulee näin kauniisti kaakkoon, niin kuin tämä kuntokäyrä tulee, niin se kuvaa sen, että meillä on edelleen kaikki se, mitä me tähän mennessä ollaan tehty, niin nippa-nappa ehkä jarruttamassa sitä laskukäyrää, mitä me Cooperin kuntokäyrällä 19-vuotiaalta mieheltä nähdään. Vastaavalla tavalla lihaskunnossa se lasku on tietyllä lailla pysähtynyt, mutta voi sanoa, että viime vuosi oli taas lihaskunnon kohdalta kautta aikaan ensimmäinen, jolloin varusmiespalveluksen aloittajista huonoja on yli 30%. Se on tuo punainen käyrä tuossa käppyrässä. Eli nappaa nämä ajatukset tähän loppuun kasaan. Nämä käyrät ei muutu millään muulla kuin sillä, että se tahtotila on riittävän kaukana. Mielletään tämä viitekehys siitä, että mitä se liikkumattomuus maksaa, miksi siihen kuluu tarttua, mitkä ne uhkatekijät on. Sen kautta siihen poliittiseen päätökseenkin on ehkä helpompi sitoutua, mitä se sitten oikeasti tarkoittaa.
Mitä nuoremmista puhutaan, sitä isommassa roolissa on ne lapset. Mitä vanhemmasta nuoresta puhutaan, sitä enemmän se on hänestä itsestään kiinni. Mä jollain lailla kuvittelen, että tämä päiväkoti-ikäisten, ala-asteen, nuorempien ikäryhmien kohdalla tämä juttu on vielä saatavissa hanskaa, mutta sitten kun me mennään siihen vähän vanhempaan populaan, niin sitten meillä tulee paljon ongelmia. Et miten ihmeessä me väännetään se arki sellaiseksi, että se puhuttelee sitä 15-vuotiaasta niin, että hänkin kokee sen mielenkiinnoksi, sen itsensä liikuttamisen, niin siinä meillä on, ystävät, aika paljon haasteita edessä. Tarvitaan useita samaan suuntaan vaikuttavia, rohkeita ratkaisuja, tarvitaan kannustusta siihen muutoksentekoon. Kaikki sellaiset toiminnat, mitkä estää sitä liikkumista, niitä pitää pyrkiä hilaamaan alaspäin. Koulupäivän sisältöön edelleen kannattaa vaikuttaa. Mä näen, että siellä on yhtä tärkeänä ruokailu kuin liikkuminen, kun puhutaan ylipainosta, liikunnasta, niin toki liikkuminen on oleellisempi juttu. Pelkkä valistus ja tieto ei yksin riitä. Pitää tukea niitä, jotka eniten tarvitsee apuja. Paras valmentaja pitää olla niillä, joilla liikunnalliset avut on heikoimmat. Se on kova vaatimus, kun mullakin jonkun sporttitausta on, mutta silti sanon sen ääneen näin. Iltapäivä kerhotoiminnalla on edelleen tilaus. Ja viimeinen slaidi, ystävät. Kyseessä on ylätason politiikka. Se on uusi termi ehkä jollakin lailla tässä yhteydessä, mutta sanon se silti ääneen. Eli erilaisia toimenpiteitä, toistan itseäni, ikäluokkaan pitää kohdentaa, kun sitten taas jollekin yksittäiselle kohderyhmälle. Mitä mä tarkoitan tällä? Otan tuosta viimeisestä rivistä kiinni ja totean, että tämä hallitus kertoi ihan ensimmäisillä metreillä 4 vuotta sitten, kun se aloitti, että ilmastonmuutos on kova juttu ja sitä pitää taklata. Valtakunnan tason politiikassa tehtiin aikamoista normiohjausta. Todettiin, että ilmastonmuutosta taklataan sillä, että nostetaan polttoöljyjen verotusarvoja. Kuinka moni tykkää veroista? Tassu pystyy nyt. Okei, hyvä, että tähän dikkaajakin löytyy. Kuinka moni oli barrikaadeilla, kun kohtuullisen kovat suomalaiset polttoöljyt nostettiin vielä piirun verran korkeammaksi verokannalta? Kuinka moni kävi barrikaadeilla ja heitti tomaatteja päättäjille? Ei kukaan. Kun se iso viitekysymys nähtiin, että hei, tämä on ilmastonmuutosta, tätä täytyy torjua, tässä on nämä polttonesteiden verotukset. Terveyden edistäminen, liikunnan edistäminen pitäisi saada tähän tasoon. Että mietitään kaikissa politiikoissa oikeasti, niin valtiotasolla, kuntatasolla kuin yksityisen toimijan tasolla, mitä tämä yksittäinen päätös tarkoittaa lasten ja nuorten liikkumisen kannalta, mitä se tarkoittaa heidän ylipainon, terveyden ja elintapojen kehittymisen kannalta. Me voidaan yksittäisellä muun toimijan kuin liikuntatoimijan päätöksellä nuija 10-kertaisesti se, mitä me saadaan toisella puolella aikaiseksi, jos se ajattelu ei ole tavallaan tätä ylätason ajattelua. Tätä me ei, ystävät, vielä Suomessa tehdä. Se ei ole teidän vika, eikä se ole meidän vika. Totean, että harvoin suviseuroissa ne epäuskovaiset on paikalla, niin se tässäkin tapauksessa varmaan on. Nämä seurat ei tätä yksin ratkaise, mutta toivon, että viesti lähtee tästä eteenpäin. Kiitoksia.